Hei vaan kaikille. Mun nimi on Mirja Minha ja mä oon 3. vuoden fysioterapeuttiopiskelija ja tällä hetkellä työharjoittelussa täällä Tulee tietokeskuksessa. Tänään meillä olisi tiedossa keppijumppa, jonka voit suorittaa joko seisten tai sitten istuen. Ja me Iinan kanssa mallinnetaan. Minä näytän seisten tehtävät liikkeet ja Iina sitten istuen. Ja välineinä et tarvitse muuta kuin kepin, harjanvarsi tai lattiamopin varsi kelpaa vallan hyvin. Ja lähdetään sitten lämmittelyllä liikkeelle. Eli lähdetään marssimaan tai vaihtoehtoisesti, jos teet tuolilla, niin lähde polvia nostelemaan. Otetaan kepistä suhteellisen leveä ote ja lähdetään viemään keppiä puolelta toiselle. Jälleen sieltä lähtee lihakset lämpiämään ja voi lähteä vähän laajentamaan käsien liikettä. Saadaan sinne olkaniveleen vähän liikkuvuutta ja lämpöä. Meillä on tänään tiedossa tosiaan tämä lämmittely ja sitten tehdään vähän lihaskuntoharjoitteita ja loppuun sitten venyttelyt. Voit viedä sitä keppiä hartialinjan kohdalle tai jos oma liikkuvuus antaa myöden, niin vähän siitä ylikin. Tehdään kaikki liikkeet sen oman liikkuvuuden ja oman kyvyn mukaan. Omaa kehoa kuunnellen. Ja taukoa saa pitää aina tarpeen mukaan. Jatketaan marssimista tai polvennostoja, mutta käännetään käden asento niin, että otetaan vastaote kepistä ja lähdetään koukistamaan kyynärniveltä. Saadaan sieltä kauislihas töihin ja vähän erilaista liikettä käsivarsiin. Pyritään siihen, että olkavarsi pysyy siinä vartalon vierellä. Taukoa marssimisesta tai polvennostoista saa pitää, jos siltä tuntuu. Tehdään vielä hetken aikaa. Hyvä. Sitten voi lopettaa marssimisen. Seuraavaksi lähdetään tekemään vähän rannalle kiertoa. Eli kepin voi laittaa tuonne niskan taakse hartioille tai vaihtoehtoisesti rinnan eteen ja kädet ristiin kepin päälle. Ja lähdetään ylävartaloa kiertämään rauhassa puolelta toiselle. Oman liikkuvuuden mukaan. Ja katse voi seurata liikkeen mukana. Tänään aluksi siihen, että lantio pysyy paikallaan ja liike tulee sieltä rintarannasta. Polvet voi pitää kevyesti koukussa. Halutessaan voi alkaa vähän ottaa alaraajoja mukaan kääntämällä lantioa liikkeen mukana ja vastakkaisen puolen kantapää saa irrota lattiasta. Saadaan koko ranka sieltä mukavasti mukaan kiertoliikkeeseen.
Ja mikäli siltä tuntuu, niin taukoa saa pitää ja jatkaa sitten, kun hyvältä tuntuu. Siirretään keppi takaisin eteen ja otetaan myötäote. Ja lähdetään tekemään pientä kahdeksikkoa vartalon edessä. Eli niin kuin se kahdeksikko olisi vaakatasossa siinä edessä. Saadaan hartialihakset töihin ja olkapäät myös. Halutessaan voi lähteä vähän isontaa liikettä pidemmällä ja vähän laajemmalla liikelaajuudella. Vaihtaa suuntaa. Tässä voi mielikuvana käyttää sitä, että ihan kuin meloisit. Mitä isompi liike, niin sitä enemmän tulee myöskin kiertoliikettä sinne selälle. Voi alkaa tuntua jo lämmön tunnetta käsivarsissa ja olkapäissä. Kakset siellä työskentelee ja jää. Hyvä. Sitten olisi vielä viimeinen lämmittelyliike. Kepistä saa ottaa aika leveän otteen. Ja lähdetään tällä kertaa viemään kantapäätä peppua kohti, eli koukistamaan polvea. Mikäli teet tuolilla, niin voit viedä jalkaa sinne tuolin alle ja pyrkiä koskettamaan kantapäällä tuolin istuinosan alaosaa. Erona äskeiseen liikkeeseen, kun marssittiin, niin marssiessahan tehdään polvennostoja, niin nyt taas sitten koukistetaan polvea. Halutessaan voi ottaa kädet mukaan, eli lähdetään vuorotahtiin työntämään keppiä eteenpäin vuoristamalla käsi. Vielä polveen koukistaessa niin takareisi saa enemmän kuormitusta. Ja sitten keppiä työntäessä työskentelee rintalihakset ja käsivarret. Tehdään vielä hetken aikaa. Samalla saa vähän tasapainoharjoitusta, kun tulee pieni hetken aikaa yhdellä jalalla seison. Hyvä. Sitten voi vähän ravistella ja valmistautua meidän lihaskuntoharjoitteisiin. Eli mikäli teet seisten tätä keppijumppaa tänään, niin lähdetään siitä, että laitetaan jalat hartian levyisesti, tuolilla istuessa jalat tukevasti lattialle, pekkupenkki alle ja selkä irti selkänojasta. Seisten tehdessä painetaan keppi reisiä vasten ja lähdetään liuuttamaan sitä polven alapuolelle. Ja sieltä ojentaudutaan takaisin suoraksi.
Mikäli teet tätä liikettä istuen, niin liikkeenä olisi tuolilta ylös nousu. Eli sieltä ojentaudutaan seisomaan. Tukea saa ottaa tuolin käsinojista tarpeen mukaan, mutta ensisijaisesti yritetään käyttää reisilihaksia apuna tässä liikkeessä. Hallitusti ylös ja hallitusti alas. Seisten liikettä tehtäessä pidetään keskivartalo tiukkana, jotta selän asento säilyy hyvänä ja kohdistetaan lonkasta ja polvesta alaspäin. Ja pidetään pää siellä selkärangan jatkona. Tämä toisto vielä. Molemmat liikkeet kohdistuu sinne alaraajojen lihaksiin, erityisesti reisilihakseen ja pakaraan. Vähän. Seuraavana olisi kulmasoutuliike, eli napataan vastaotteella kepistä ja tuodaan keppi tuohon reisien päälle. Polvet saa olla hieman koukussa ja nojataan eteenpäin niin, että selkä kallistuu. Ja täältä lähdetään vetämään keppiä napaa kohti, kyynärpäät edellä. Ja kun keppi menee napaa kohti, niin puristetaan lapoja yhteen. Jälleen kerran pidetään keskivartalo tiukkana, jotta selkä pysyy hyvässä asennossa. Tuntuu erityisesti siellä yläselän lihaksissa. Halutessaan välillä voi oikaista asennon ja sitten palata pieneen etukumaraan. Tehdään vielä muutama toisto. Päät taakse, jalapaluita yhteen. Ja vielä viimeisen kerran. Pää. Seuraavaksi olisi taas alarajojen lihaksille liike, eli tuolilla istujatkin saisivat nousta ylös ja tuolin selkänojasta tai kepistä voi ottaa tukea. Eli tarkoitus olisi lähteä harjoittamaan pakaralihasta peltuen toiseen jalkaan ja ojentaen jalkaa taaksepäin. Eli pidetään jalka mahdollisimman suorana ja sieltä pakaralihas vie jalkaa taaksepäin. Jälleen kerran pidetään hyvä tuki siellä keskivartalossa, että ei lähde selkä notkistuu liikkeen aikana, vaan koitetaan pitää selkä mahdollisimman samassa asennossa. Mikäli haluaa pientä lisähaastetta tuoda tähän, niin voi ottaa kepin mukaan viemällä käsiä ylöspäin. Tasapainolle enemmän haastetta. Kädetkin liikkuu samaan aikaan. Liikkeen voi myöskin halutessaan jättää vaikka hartiatasoon. Mikäli se tuntuu paremmalta. Ja vaihdetaan toinen jalka. Ja jälleen pakara työskentelee jalkaa ojentaen. Ja keskivartalossa hyvä tuki.
Tehdään vielä muutama toisto. Ja vielä 2. Ja viimeinen. Hyvä. Seuraavaksi olisi vähän yläraajojen vahvistavia liikkeitä. Eli napataan myötäote kepistä ja tuodaan keppi rinnan päälle. Ja tästä lähdetään työtämään käsiä ylöspäin, suorille käsille tai siihen asti, kun oma liikkuvuus antaa myöden. Seuraavaksi lähdetään työntämään käsiä suoraan eteenpäin ja palautetaan liike. Ja tästä jatketaan. Eteenpäin työntäessä työskentelee rintalihakset ja olkapään etuosa, kun taas sitten puolestaan ylöspäin työntäessä olkapää ja hartiaseutu. Pidetään liike jatkuvana, niin saadaan hyvä tuntuma sinne olkapäihin ja rintaan myöskin. Jälleen kerran kiinnittäkää huomiota myöskin sinne keskivartaloon. Eli pidetään keskivartalo tiukkana. Keppi kasassa. Tehdään vielä muutama toisto. Ja vielä viimeisen kerran ylös ja eteen. Hyvä. Sitten voi hieman ravistella hartioita. Halutessa voit laittaa kepin niskan taakse tai vaihtoehtoisesti rinnan eteen ja kädet ristiin rinnan päälle. Tarkoituksena olisi takaketjua eli pakara takareisin vahvistaa sekä sitten alaselkää. Eli laitetaan jalat pieneen koukkuun ja lähdetään kohdistamaan lonkkaa, vieden selkää eteenpäin ja peppua taaksepäin. Puolilla suoritettaessa kannattaa asettua siihen penkin reunalle, niin on enemmän tilaa tehdä. Nojataan eteenpäin ja viedään peppua taaksepäin. Jälleen kerran pidetään hyvä tuki siellä keskivartalossa, jotta se ei mene notkolle. Tehdään liike hitaasti ja hallitusti. Liikkeen pitäisi tosiaan tuntua siellä pakarassa ja takareisissä ja selässä. Muistetaan myöskin pitää pää siellä selkärangan jakkona, ettei sinne kaularankaan tule turhaa mutkaa. Ja sitä kautta kuormitusta. Ja jälleen kerran sen oman liikkuvuuden mukaan tehdään liike. Ja vielä 2 kertaa. Ja viimeinen. Hyvä. Sitten olisi tiedossa viimeinen lihaskuntaharjoittelu ennen kuin siirrytään loppuvenyttelyihin. Voi mä en kerinyt. Eli lähdetään
tekemään varpaille nousua. Eli noustaan päkiöiden varaan ja laskeudutaan hallitusti alas. Tuolilla suoritettaessa voi joko nousta seisomaan tekemään harjoitteet tai tehdä istuen. Pyritään pitämään jalkaterä suoraan eteenpäin ja nilkka suorana, ettei pääse taipumaan hassusti. Jälleen kerran keskivartalo tiukkana, jotta selkään ei tule turhaa kuormitusta. Ja pyritään menemään suoraan ylöspäin. Vältetään myöskin sitä, ettei lantio ohjaa liikettä ja tule notkistamista sinne selkään, vaan suoraan ylöspäin. Halutessaan voi ottaa kädet mukaan, tuoden keppiä kyynärpäät edellä, leukaa kohti. Pohjelihaksia harjoitellessani käynnistyy pohjepumppu sieltä, mikä tehostaa verenkiertoa. Ja taukoa saa pitää halutessaan missä kohtaa vaan. Toisto vielä. Käsiä ylöspäin tuodessa, niin saadaan sieltä hartian seutu hyvin mukaan. Ja vielä 2 kertaa. Ja viimeinen. Sitten päästään loppuvenyttelyjen pariin. Eli lähdetään venyttämään ensin hylkiä. Kepistä saa ottaa itseltä hyvältä tuntuvan leveyden ja viedään kädet sinne pään päälle. Paino tasaisesti molemmilla jaloilla ja lähdetään taivuttamaan puolelta toiselle rauhallisesti. Pidetään jälleen siellä keskivartalo aktiivisena ja tuetaan näin selkä. Voitte kiinnittää huomioon siihen, että lantio pysyisi suhteellisen paikallaan liikettä tehdessä. Seuraavalla taivutuksella voitaisiin jäädä hetkeksi aikaa sinne venytykseen ja voitte tunnustella, että tuntuuko siellä kyljessä venytys. Ja sitten vaihdetaan puolta ja jäädään hetkeksi aikaa venytystä. Hyvä. Sitten palataan keskiasentoon. Seuraavaksi lähdetään venyttämään takareittä. Keppiä voi käyttää tukena, eli viedään keppi sinne vartalon etupuolelle ja vastakkainen jalka viedään eteen. Ja nostetaan edessä olevan jalan varpaat kohti kattoa ja sieltä taivutetaan selkä suorana eteenpäin. Niin venytys tuntuu siellä reiden takaosassa. Tuolilla tehtäessä niin kannattaa olla mahdollisimman reunalla, jotta saa hyvin sen jalan suoritettua. Ja vaihdetaan jalkaa. Eli toinen jalka eteen, keppi vaihtaa kättä, varpaat kohti kattoa ja taivutetaan selkä suorana eteenpäin.
Ja etummaisen jalan takaosassa tuntuu venytys. Halutessaan voi myös ottaa tukea esim. Pöydästä tai tuolin selkänojasta tai iskipöydästä. Venytyksenä lähdetään venyttämään selkää. Eli otetaan molemmilla käsillä kepistä kiinni vähän, tai viedään se suhteellisen kauas vartalosta. Ja täältä lähdetään suoralla selällä tiputtaa paino niin, että pää painuu sinne käsien väliin. Venytyksen pitäisi tuntua yläselässä ja olkapäissä. Ihan rentona siellä roikutaan. Mukaan ei pysty. Ja sitten rauhallisesti noustaan ylös. Meidän tämänkertainen jumppa. Kiitoksia paljon osallistumisesta.